Morjesta, morjesta, morjesta ja tervetuloa tähän kolmanteen jouluspesiaalijaksoon, että mehän ollaan käytynyt jouluelokuvia läpi ja sitten me ollaan pari joulupakettia purettu ja nyt me käydään elokuvat, jotka voisivat olla jouluelokuvia. Eli siis säännöt ovat tässä jaksossa seuraavat, että siis se pitää olla oikeasti olemassa oleva elokuva tai elokuvasarja ja se ei saa se muuttaa niin kuin sen elokuvan rakennetta tai juonta mitenkään merkittävästi, mutta niin kuin se, että se voisi sijoittua jouluun ja siis niin kuin ei mitään vaan, että mä koitin miettiä tähän semmosia nokkelia ideoita, mutta katsotaan nyt mitä te pidätte, mutta siis tämän jakson sisältö on täysin niin kuin tällainen improvisoitua ja niin kuin lennosta vedän ilman käsikirjoitusta, että ja niin kuin siis semmoisista aiheista, mitä oikeasti ei ole olemassa, joten älkää ihmetelty, jos tämän jakson sisältö on jopa tavallista huonompaa, koska niin kuin nyt tulee täysin niin kuin out of the box juttu. Ja tosiaan niin kuin tässä vaiheessa niin kuin kehottaisin, että tilatkaa kanava, jos ette ole tilanneet, ja pistäkää muistutukset päälle, jos ne eivät jo vielä ole päällä, koska joulupäivänä tulee seuraava jakso. Silloin unboxataan jälleen vielä uudet joululahjapaketit ja siellä on kyllä niin kuin todella upeaa matskua, että se kannattaa tulla katsomaan. Mutta sen jälkeen onkin sitten jo ihan uusia juttuja tulossa. Paljon hyviä juttuja. Nimittäin lähdemme mukaan Star Wars -huumaan ja seuraavana lauantaina sitten katselemme parhaimmat Star Wars -kloonit. Oi. Mun itse asiassa piti tehdä se jo tällä viikolla, mutta sitten mä ajattelin, että ei vitsi, mä tarvin aikaa sen tekemiseen, koska mä ihan vilpittömästi haluan katsoa noin muutamat leffat, mikä on niinku uskomatonta paskaa, niin mä oikeasti haluan katsoa ne, että mä pystyn paremmin selittämään teille, joten mä tarvitsen siihen lisää aikaa, joten siksi otetaan pieni time out. Mutta ei se mitään. Hei, mennäänpä nyt katsoon elokuvia, jotka voisivat sijoittua jouluun. Ja tänne Blu-ray-hyllylle. Täältä löytyy varmaankin seuraava filmi. Oi. Noniin. Okei. Siellä nyt VHS-puristit varmaan niinku vetää herneen nenään, että mitä vittua tää jätkä näyttelee niinku saatana videosäkissä niinku jotain Blu-ray-levyjä, vielä näinkin tunnettuja leffoja, mutta siis minä poika tykkään Steven Seagalista ja minä poika tykkään Kaappaus merellä sekä sen jatko-osasta Kaappaus raiteella. Under Siege ja Under Siege 2, The Dark Territory. Jees, eli kyseessähän on Steven Seagalin ehkä varmaan kuuluisimmat filmit ja varmaankin suosituimmat filmit. Eli toinen leffa on vuodelta 1992 tämä. Tuli 1992 ja sitten tämä taisi tulla 1995 tuli tämä jatko-osa. Aikanaan kun tämä tuli Suomeen, niin tämä oli pirusti leikattu se video. Ja siis niin kuin tosi torso, mutta jostain syystä tämä on ehkä jopa väkivaltaisempi tämä Under Siege 2. Niin se oli sitten videolla peräti leikkaamattomana. Go figure. Mutta kuitenkin niin kuin, siis kyseessähän on Steven Seagalin leffa, missä hän näyttelee semmoista henkilöä nimeltä Casey Ryback. Se on mies, joka saapuu aina väärään paikkaan väärään aikaan, eli vähän niin kuin Die Hard. Sitä mä aloin miettiä, että kun Die Hardit, nehän kaksi niistä ensimmäisistä Die Hardista sijoittuu joulun aikaan, niin miksipä Under Siege ei voisi sijoittua joulun aikaan? Siis niin kuin, tarkoitan sitä, että Under Siege hän sijoittuu tuonne panssarilaivalle, ja Under Siege 2 sijoittuu tämmöiseen junaan, minkä terroristit sitten kaappaa ja ne haluaa ohjata tämmöistä ihme maanjäristyssatelliittia, mutta tää on vähän maanläheisempi, että tässä Tommy Lee Jonesin johtava terroristijoukkio, niin ne haluaa pölliä siellä taistelulaivalla olevat Tomahawk-ohjukset, jotta ne voivat pyytää lunnaita sitten, joo. No miten vitussa nämä sitten jouluun liittyy? Mutta niin kuin mulla oli semmoinen idea, että niin kuin pitäisi olla kolmasosa. Okei, nyt mä sitten heti rikon tätä sääntöä, että ei saa keksiä uutta, mutta mä nyt keksin tähän heti alkuun uuden. Siis mä oon aina miettinyt, että siis Steven Seagal tarvisi jouluelokuvan. Ja mikä sen parempaa kuin jatkaa sen suosituinta franchisea, eli Under Siege. Niin se voisi olla Under Siege 3, Kaappaus korvatunturilla. Under Siege 3, North Pole Massacre tai jotain sen tyylistä se voisi olla. Mutta siinä Steven Seagal voisi olla eläkkeellä ja sillä voi olla niinku vaikka lapsen lapsia mukana. Ja ne on jossain sellaisessa joulumaailmassa, jonka nimi on North Pole, eli
korvatunturi. Ja sinne saapuu sitten tämmöinen terroristiryhmä, jota johtaa Jack Nicholsonin psykopaattiterroristi, jolla on fiksaatio joulupukki. Ja ne haluaa kaapata tämän koko huvipuiston, koska siellä voisi olla vaikka niinku presidentin poika tai joku semmonen, ja ne niinku haluaa 100 miljardia lunnaita, ettei ne räjäytä koko paikkaa paskaksi sitten. Ja sitten totta kai sitten niinku Casey fucking Ryback on siellä. Se olisi voi tietysti olla ehkä kokkinakin siellä, mutta niinku tässä tapauksessa Casey Ryback on vaan lomailemassa siellä, ja sitten alkaa meinaa lätty lätisee. Ja muutenkin olisi hyvä, niin kuin, siis Steven Seagal voisi kätevästi käyttää kaikkea tämmöisiä joulutarvikkeita, kuten esimerkiksi vaikka poron sarvia tai jotain niin kuin, luistimia tai mitä nyt voisi olla, joulun tähtiä, niin kuin, näitä siis niin kuin, tänä terroristeja sitten niin kuin, myyhentäessään. Että kyllä siitä varmasti tulisi niin kuin, todella laadukas toiminta-elokuva. Se on aina hyvä, kun Seagal joutuu tappeluun, niin se on täysin voittamaton vastustaja, kukaan ei mahda sille mitään. Ja se pistää myös niin kuin, luut rutiseen ja veren lentämään, niin sehän on se, on se mikä niin kuin, ei ole toista asia, mikä nostattaisi niin hyvin joulu mieltä kuin Steven Seagal rikkomassa luita. Oi, tää on tikkaakin ilmestynyt, perkele! It's. Yes! Oi, vittu, They Live, pahan kehä, juman tjuikeli sentään. Tässä on myös They Live Blu-ray Shout Factorilta ensimmäinen kunnollinen versio, mitä julkaistiin. Mutta nythän sitä on julkaistu kyllä toi Studio Canal-versio, se hieno super mega saatana paketti, minkä mä valitettavasti missasin. Nythän se on jo out of print ja maksaa varmaan 1000 euroa jo. Mutta anyways, They Live, hieno leffa, ja mielestäni ehkä John Carpenterin ehkäpä kolmanneksi paras. Osaatteko arvata kenties, mitkä ne kaksi minun ensimmäistäni on? Pistäkää kommentti kenttään. Mutta niin kuin mun mielestä tämä on about kolmanneksi paras John Carpenterin filmi. Siis filmi, joissa on pitkään halunnut kyllä puhua. Muistaakseni mä en ole tässä ohjelmassa maininnut tai näyttänyt tätä. Mullahan on kädessä 5 minuuttia leikattu Showtime VHS-kasetti, mutta onneksi tässä Blu-ray on sitten leikkaamaton. Lähes kokonaan on leikattu se kuuluisa tappelukohtaus tästä versiosta pois. Ja muutenkin ammuskelua on leikattu tästä, mutta niin kuin mä menin vähän asioiden edelle, vaan mun piti selittää tästä elokuvasta. Eli tässä on tää Roddy Piper, hän on tämmönen kulkuri ja yrittää etsiä duunia ja tulla vaan toimeen. Ja tää on tehty vuonna 1988 ja tää on selvästi, tää leffa kritisoi tämmöstä reaganilaista talouspolitiikkaa ja sekä myös tämmöstä kulutusyhteiskuntaa. Eli reaganismihan tarkoittaa sitä, että siis niin kuin vähän niin kuin mikä nykyään on valloillaan, tämä on edelleen ajankohtainen leffa, eli siis köyhiltä ja keskiluokalta siirretään entistä enemmän rahaa vaan niin kuin kaikista rikkaimmista rikkaimmille. Ja tässä leffassa on se twisti, että Johnny Nana löytää tämmöiset aurinkolasit ja se pystyy näkemään niin kuin salattuun maailmaan, mikä meiltä muilta on cloakattu tällä alieneiden. Kyllä, aivan oikein, tässä on UFO-olioita, jotka ovat sokaistaneet ihmiskunnan sillä lailla, että he pystyvät aivopeseen piiloviesteillä näitä, että kuluta, mene naimisiin, hommaa lapsia ja kuluta lisää vielä vähän se, että kaikki ostaa ja saastuttaa planeetaa ja planeettaa vähän niin kuin muokataan näille alieneille sopivaksi. Ja sitten on osa ihmisiä, jotka niin kuin rahasta myyvät sitten oman planeettansa ja lajinsa sitten näille alienseille, jotka ovat vähän niin kuin suurkorporaatio avaruudesta. Aivan loistava idea, siis niin kuin skifi-ediksenä, niin kuin sanoin, edelleen ajankohtainen ja niin kuin siis piru hyvin toteutettu ja niin kuin leffa, joka niin kuin ehkä on avautunut vielä paremmin näin niin kuin viime vuosina. Mä en ole varmasti niin kuin ainoa mielipiteeni kanssa, koska niin kuin tämä monesti kyllä niin kuin mainitaan ja tätä paljon kehutaan, kyllä niin kuin aivan loistava filmi. Mutta tämä voisi sijoittua joulun aikaan, koska niin kuin jouluhan tietysti on tämmöinen konsumerismin riemuvoitto. Voisi olla jotenkin näin, että nämä alienit on ujuttanut tämmöisen joulukulttuurin mainosten avulla ja tällainen, niin kuin, että se on niille joku niin kuin
ei se nyt tarvi koko leffan niin kuin pointti olla, mutta se voisi olla hauska, kun tässä leffassa on loppupuolella menee johonkin niin kuin alienette juhlaan. Tämä tota, Roddy Piper ja sen kaveri menee sinne alienten juhlaan ja siellä ne juhlii, että nyt on taas niin kuin, tiedätkö, saatu profittia näin ja näin paljon, niin siinä kohtaa olisi hyvä mainita, että kiitoksia, että saamut tänä joulujuhlaa, että tänä jouluna niin kuin eniten myytiin paskaa, niin kuin, että paskaa, mikä on halvalla tuotettu ja mistä ei ole mitään hyötyä, koska se on totuus, että näinhän oikeassakin elämässä tapahtuu, että no, tota, Samperin aliensit on varmasti niin kuin täällä meidän keskuudessa. Mutta tää oli mun toinen valinta elokuviin, joka voisi olla jouluelokuva. Mitä te olette mieltä? Niin kuin, mun mielestä voisi olla ihan nokkela lisä siihen. Siis mä en todellakaan niin kuin sano, että niin kuin tätä lähes täydellistä filmiä pitäisi mitenkään muuttaa, mutta niin kuin, come on, hei, voisi toimia. No kun kerta siikali, niin pitäähän Van Dammekin olla. Mä haluan Van Dammen jouluisaan elokuvaan. Ja todennäköisesti se ei tule ikinä semmoista tekeen, joten muutetaan yksi sen leffoista jouluisaksi elokuvaksi. Ja mä valitsin siihen tarkoitukseen Van Damme klassikkofilmin John Woon vuonna 1993 ohjaama toimintaelokuva Hard Target. Tämä leffa on mun mielestä niin kuin on John Woon paras tota länsimainen leffa ihan niin kuin helpostikin. Tai no okei, okay, no on Face Off on kanssa aika hyvä, mutta se on eri tavalla hyvä. Mutta niin kuin, jos niin kuin ihan actionista puhutaan, niin mun mielestä tässä on niin kuin parasta niin kuin, ja ehkä eniten woo-maista actionia. Eli siis tässähän on tässä leffassa Van Damme näyttelee tätä tämmöistä heppua nimeltä Chance Boudreau, joka on ihan saatana kova tappelee ja ammuskelee ja mikäli. Sitä ei mun mielestä ikinä selitetä, että miksi Van Damme on niin kova tappokone, mun muistaakseni. Siinä vaan selitetään, että se on merimies. Mutta ehkä voidaan olettaa, että se on joku ex-Navy-äijä, tiiäksä, että se on niin kuin, vähän niin kuin, tiiäksä, under the radar, se ei halua, että sitä niin kuin, se haluaa vetää huomioon itsensä ja näin poispäin. Ja siellä on tämä sijoittuu New Orleansiin ja siellä on tämä Lance Henriksen johtava tämmöinen niinku pahislauma, joka järjestää rikkaille assholeille semmoisia niinku urbaaneja safareja, missä metsästetään vanhoja sotilaita sitten, jotka ovat siellä pummeina. No mikä tästä tekee niin sika hyvän, siis on se tietysti Van Damme ja tietysti Van Dammen kiertopotkut ja John Woon hidastukset ja niin kuin uskomattomat action-kohtaukset kyllä. Tää leffa on aivan törkeen väkivaltainen ja siis tämähän joutui varmaan 10 kertaa käymään MPAA:n sensuurin läpi ennen kuin se pääsi tota USA:ssa elokuvateattereihin. Ja tota, vielä tätä suomalaista VHS-kasettia leikattiin sitten vielä joku 5 minuuttia vielä lisää siihen päälle, että sen verran rajua staffia tässä on kyseessä. Onneksi on kotimainen, no mulla ei ole kotimaista DVDtä, mutta sama levy siellä on sisällä, mutta siis helposti saatavissa on Hard Target Blu-ray, joka on siis leikkaamaton unrated-versio, ja unrated tarkoittaa sitä, että siinä ei ole näitä MPAA:n, eli siis USA:n elokuvatarkastamon leikkauksia. Mutta siitä huolimatta tästä versiosta, tästä filmistä ei ole ikinä nähty sitä alkuperäistä Director's Cuttia, missä muun muassa on näytetty, montaasissa näytetään, kun saaliseläimet on savannilla ja käy niin kuin toisten eläimien päälle, samalla kun Lance Henriksen soittaa pianoa ja näytetään, kun ne ammuskelee niitä jotain veteraaneja tällä. Ja muutenkin siinä kohtauksessa, missä sitä yhdeltä äijältä vedetään niin korvanlehti saksastaan irti, niin siis siinä näytetään, kun se lähtee irti. Nämä kohtaukset muuten ainakin joskus on ollut YouTubesta katseltavissa, että niin kuin, siis tosi paskalla laadulla, mutta kannattaa YouTubesta koittaa etsiä niitä. Mutta sitä mä niin kuin yritin sanoa, kun tässähän on tämmöinen vahva semmoinen Mardi Gras-meininki tässä leffassa, eli Van Dammehan ollaan New Orleansissa ja siellä näitä Mardi Gras, te tiedätte, no, se on semmoinen festivaali, missä on kaikkea näitä tämmöisiä naamioita ja tämmöisiä kaikkea paskaa ja loppukähy tässä leffassa käydään siellä semmoisessa niin kuin Mardi Gras-maskeerausvälineet tehtaalla, joka on jostain syystä niin kuin hylätty ja jätetty ruostumaan. Se on aivan uskomattoman spektaakkelimainen lopputaistelu, niin kuin siinä räjähtää paikkaa niin perkeleesti palasiksi ja tulee tosiaan potkua päähän ja blam blam ammutaan kahdella aseella niin kuin
20 kertaa ja sen jälkeen vielä potkastaan päähän, niin se on kyllä niin kuin ihan aivan huikeeta. Ja siis tietysti mikä tässä on kans ero, että tää on tehty 93, silloin ei ollut vielä CGI-verta, joten ne on oikeasti joutunut kuvaan nää ja niin kuin suunnittelemaan sillä, että miten voidaan rikata niin kuin, tiedätkö, nämä panokset sillä, että niin kuin, ne voidaan kuvata nämä kohtaukset. Että ehdottomasti niin kuin, hieno juttu. Mutta nyt mä vasta pääsen tähän asiaan. Eli se asia oli se, että se voisi olla ihan yhtä hyvin, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, ei Mardi Gras kulkujen, vaan niin kuin joulukulku. Eli ne voisi olla tiedätkö, niin kuin, siis semmoinen niin kuin joulumaa, mikä on hylätty siellä lopussa, kun ne on. Ja siis muutenkin, kun ollaan New Orleansissa, siellä voisi olla niin kuin semmoista joulukoristetta esille, ja kaikkea joulupukkitavaraa ja tällä. Ja sitten kun siellä lopussa menee sinne, tiedätkö, sinne tehtaalle ja alkaa ammuskelemaan, niin siellä voisi olla niin kaikkea semmoisia niin muovisia isoja lumiukkoja ja jotain joulurekiä ja tämmöisiä ja kaikkea niin kuin, tämmöisiä tonttupatsaita ja tämmöisiä. Ne voisi niin räjähtää palasiksi. Ja en mä sitä sano, kun en mä usko, että niin New Orleansissa varmaan koskaan tulee lunta, ainakaan vielä, niin siis ei siellä lunta tarvitsisi olla, mutta niin kuin, jos nämä Mardi Gras -lavasteet olisi vaan niin korvattu niin joulurekvisiitalla, niin se olisi voinut vaikka jo toimiakin joulun ajan elokuvan. Nyt mä tajuan tässä, kun mä puhun, että siis niin kuin melkoinen aasinsilta mulla on, että niin kuin ei tuolla mitään niin kuin tekemistä joulun kanssa, mutta niin kuin, hei, kyllä te tajuatte, mitä mä ajan takaa. Ja siis se, mikä niin kuin tästä pitää sisäistää vaan, niin mä haluaisin Van Dammen jouluelokuvassa. Jostain syystä mä halusin puhua tästä Hard Targetista, koska se on Van Dammen paras vilin. Ei. Siis Bloodsportti on vielä parempi filmi. Mitä jos Bloodsportti sijoittuisi joulun aikaan? Mä en tiedä, mitenkö, eikä nyt jouluaattona järjestettäisi kumiteeturnausta edes Hongkongissa. Il Grande Silenzio ja myös DVD Soul Medialta. Kummakin näistä versioista on ymmärtääkseni leikkaamattomia versioita, eli suomalaiset versiot on kyseessä. Ja tosiaan tää on ollut aikanaan tosi harvinainen. Oho, täällä oli DVDkin sisällä. Wow. Niin tää Arctic Video -kasetti oli aikanaan harvinainen, mutta no ei, se on se semi-harvinainen vieläkin. Ja se on kahdella eri variaatiolla, eli tämmöisellä punertavalla variaatiolla ja valkoisella variaatiolla tää löytyy, tää VHS sitten. Kyllä, siis aivan erittäin ehdottomasti niin kuin erinomainen westerni kyllä. Siis niin kuin heti niin kuin Peckinpahin ja Sergio Leonen westernien jälkeen kyllä niin kuin parasta westerniä, mitä on. Erittäin niin kuin tämmöinen nihilistinen ja kyyninen, väkivaltainen lumivestern, mikä on sekin aika poikkeuksellista. Eli tässä leffassa ollaan talvessa, ja tosiaan niin siellä on lumiset maisemat, ja sillä mä ajattelin, että tässä helposti voitaisiin niin kuin lisätä tähän niin kuin myös tämmöinen jouluulottuvuus. Ja yleensä muutenkin, siis mä otin tänne oikeastaan vaan esimerkiksi, koska mä yritin miettiä, mulla ei tullut yhtäkään jouluvesterniä mieleen, siis mä en yhtäkään lännen elokuvaa muista, mikä sijoittuisi niin kuin joulun aikaan. Se ehkä voi johtua siitä, että varmaan villissä lännessä ei kauheasti vietetty joulua, se on paljon mahdollista, koska niin kuin oli muutenkin niin kuin päivästä päivään oli niin kuin taistelu, piti selvitä, tiedätkö. Ja varsinkin näillä niin kuin rajaseuduilla, niin se elämä ei varmasti ollut mitään kauhean ruusuista siellä, niin kuin se arkinen elämä. Mutta niin kuin siis se, että tuleeko teille katsojat mieleen yhtäkään joulun aikaan sitä westerniä, siis niin kuin lännen elokuva, missä olisi joulua ja olisi vaikka joulukuusi ja jotain tämmöistä. Jos te ette ole ikinä nähnyt Suuri hiljaisuus, niin ja pidätte yleensä lännen elokuvista, tai vaikka ette pitäisikään lännen elokuvista. Mä voin todellakin vilpittömästi suositella kyllä tätä leffaa, koska niin kun, tää on huikea, huikea filmi. Oi, löytyi väkivallan vihollinen Death Wish 3, mutta tavallaan mä voin samalla puhua kyllä niin kuin ihan koko sarjasta, koska näähän toistaa tosi paljon itteensä nämä väkivallan vihollinen elokuvat, eli Charles Bronson näyttelee Paul Kersöytä,
insinöörismies, jolla ei ikinä mene putkeen. Aina kun se perustaa uuden perheen, niin aina joku saatanan huumekauppias tai joku muu iskee silmänsä siihen. Ja niin kun, yleensä raiskaa hänen puolisonsa, tappaa sen lapsen tai jotain semmoista. Ja aina Paul kärsii sen jälkeen. Sen sieltä se suristaa jotain, ei, vaan niin kuin Paul kärsii tarttuu Vilde Magnumin, joka on tässä kuvattu tässä kannessa. Hän tarttuu siihen ja menee vähän päästelmään höyryä pihalle ja ammuskelemaan siis niin kuin street punksia, koska Paul kärsii ei pidä näistä ihmisistä. No mikäpä nostaisi enemmän joulufiilistä kuin se, että Paul kärsiin perhe raiskataan ja tapetaan joulukuusen alla. Sehän olisi niin kuin jouluelokuvalle hieno alku, ja mun mielestä se olisi sopinut nimenomaan tähän Golan Globus, niin kuin näiden heidän herrojen tuotantoon, koska nehän teki myös Invasion USA, jossa ollaan kans joulun ajoissa, ja siellä ammuskellaan joulun ajan ostoskeskuksessa, ja esikaupunkialueella ammuskellaan singolla ja automaattiaseella. Joten minkä takia he eivät keksineet niin kuin yhdistää sitä, että Paul Kärsiin perhe pitää joulunaattona niitä, tai sitten sitä ennen, tiedätkö, vaikka sanotaan 3 päivää ennen, ja sitten se olisi niin kuin tämä leffa tapahtui. Tai oikeastaan, mietitään semmoinen mieluummin, että oikeastaan se, tosiaan se koko leffa tapahtuisi niin kuin jouluaaton aikana. Tässä elokuvassa se voisi tapahtua sillä, että tämä raiskauskohtaus tapahtuisi siinä just niin kuin vaikka niin kuin ennen niin kuin kinkun syöntiä ja jotain semmoista, ja sen jälkeen vasta. Sitten Bronsoni herää siitä, kun se on kolkattu varmaan sinne ja nämä street punksit on pöllinyt kaikki joululahjakin vielä. Ja sitten Bronson päättää, että nyt on aika ottaa Vilde Magnum ja lähtee kadulle vähän puhdistamaan ilmapiiriä. Jes, se olisi kyllä niin kuin ehdottomasti joulufilmi, jonka tämä poika haluaisi nähdä. Kyseessä on erittäin harvinainen Showtimein vuokrakasetti. Ei paljon liiku, K18, ja mun mielestä tää on leikkaamaton versio. Tää saattoi olla joku TV-versio, siinä on jotenkin eri lailla freimattu se kohtaus, missä Star Trekistä tuttu Deanna Troi, eli Marina Sirtis, raiskataan. Siinä näkyy hänen yläosoittaman kroppa, mutta ei mun mielestä, se oli tässä jotenkin niinku eri lailla freimattu sillä lailla, että se ei näy niin selvästi, mutta niinku muuten tää on ihan leikkaamatonta ehtaa tavaraa, ja voi pojat, tää on kyllä niinku siis yksi ehkä parhaimmista filmeistä, mitä on koskaan tehty. En kusta yhtään, saatan. Siis Death Wish 3. Siis niin kuin, mitä siitä sanoa? Siis niin kuin se lopputaistelu, viimeiset 20 minuuttia, mitä siinä on, niin se niin kuin lukeutuu kyllä niin kuin uskomattomimpiin kalkkuna roska toiminta elokuva kohtauksia. Se on varmasti Canon Groupinkin historiassa todella merkittävä verilöyly kyllä. Ja sen näkemättä jättäminen ei ole kyllä niin kuin kenellekään hyväksyttävä teko kyllä, että niin kuin. Ja tää löytyy siis helposti suomalaisena DVD:nä ja Blu-rayna. Sitä kannattaa ehkä enemmänkin tavoitella kuin tätä VHS, joka on kyllä niin kuin harvojen herkkua. Mutta jos tää sattuu jostain kirppekseltä tulemaan vastaan, niin korjaahan ihmeessä talteen, koska kannethan tässä on aivan mahtavat. Michael Winner on tän ohjannut, mikä on tähän asti ohjasi niin kuin ykkösen, kakkosen. Ja tää kolmonen, siis mä oon ymmärtänyt, että Michael Winner on aika fiksu jätkä, ja siinä niin kuin mä oon aivan varma siitä, että se on tehnyt tämän Death Wish 3 vähän niin kuin, vähän niin kuin satiiria itsestään, tiedätkö, että se on tehnyt tästä niin älyttömän. Se ottaa nämä 2 ensimmäistä osaa ja vie ne niin kuin niin älyttömille urille. Varmaan vähän piruuttaan, tiedätkö, että ajatellut, että okei, tästä ei enää kyllä muuten jatkoutu. Ja kyllähän sitä muuten tuli. Eli seuraavana pari vuotta tämän jälkeen tuli 88, tuli toi Death Wish 4 ja sitten vielä 3 vuotta sen jälkeen, tai 4 vuotta sen jälkeen vielä tuli Death Wish 5, The Face of Death. Että kyllähän tässä on pitkä sarja. Ja varmastikin tähän sarjaan olisi myös yksi joulujakso mahtunut. Sen olisin kiistatta halunnut nähdä. Super Sääntö! Murisee kassissa! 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 Murisee kassissa!
Moottorisaha murhaaja. Oi, oi, perkele. Letterfaceissä löytyy, siinä tulee alkuperäinen Texas Chainsaw Massacre Letterface. Ja sitten meillä on tietysti Arrow-videon tupla feature super hyper mega saatana boksi tosta Texas Chainsaw Massacre 2. Ja sitten, eli tää uusi sukupolvi, Texas Chainsaw Massacre The Next Generation. Ja hei, suomenkielisellä kansilla kyllä joo, tää on DVD:llä vähän harvinaisempi. Mutta mun pointti on se, että joulu on perhejuhla. Joulu on aikaa, kun vietetään perheen kanssa aikaa. Tai ainakin perinteisesti on. Ja niin kuin useimmilla ihmisillä, joilla semmonen on, niin sitä ne tekee. Niin Texas Chainsaw Massacre, sehän kertoo perheestä. Tämä on perhe, joka syö ihmisiä ja jahtaa heitä moottorisahalla ja muullakin tavalla. Kiduttaa ja sortaa kanssa ihmisiä. Varsinkin kauniita nuoria naisia. Miksi ei sopisi tähän teemaan niin kuin The Texas Chainsaw Massacre Christmas? Tai oikeastaan The Texas Christmas Massacre. Tai Texas Chainsaw Christmas tai jotain semmoista. Ja siis mä haluaisin semmoisen Texas Chainsaw Massacre -elokuvan, että se niin kuin kerrankin kerrottaisi niin kuin tämän Letterface-perheen näkökulmasta. Ne on niin kuin päähenkilöitä. Vähän niin kuin siis Rob Zombie voisi ohjata semmoisen leffa, että se on niinku oikein kunnan tämmöinen white trash -porukka. Ja sitten niillä on tää niinku Letterface, joka ei puhu mitään muuta kuin murisee. Ja sitten se vittu tappaa moottorisahalla ihmisiä. Ja se voisi lähteä siitä, että okei, joulu on tulossa, ne tarvii sapuskaa. Ja sitten ne on havainnut viereisellä jollain huvilalla sitten, että jaha, siellä on vähän pulskia poikia. Poikia ja tyttöjä, että niin kuin nyt tarvitaan joulukinkku pöytään. Ja sittenhän ne menee, kuule, sahat päristen menee sinne hakee, että vetää pään irti ja suolet ulos. Ja sitten tietysti viimeinen heistä, tämä viimeinen nainen, säästetään sitten ja kutsutaan niin kuin jouluaterial sitten tämän Letterface -perheen kanssa. Niin kuin, siis mun mielestä se olisi niin kuin ehkäpä kaunein jouluelokuva. Tässä on alkuperäinen Texas Chainsaw Massacre on kyllä niin kuin tietysti se paras, mutta siis kyllä mun mielestä, mulla on tässä suomalainen Blu-ray, mikä on vähän harvinaisempi. Ja sitten tietysti onhan tässäkin jo arvoa tässä kakkososan tässä megasaatana paketissa Arrowilta. Tää on muuten tosi hieno paketti, tässä on pirusti kaikkea kamaa. Sitten tosiaan niin kuin tää UK-DVD on tää Letterface ja tää oli suomalainen tää uusi pahan alku. Mä en ole kattonut tätä varmaan niin kuin tällä vuosikymmenen ollenkaan. Mutta niin kuin mun mielestä tämä uusi sukupolvi, niin tämä on niin paska leffa, niin tämä olisi helposti voitu konvertoida kyllä jouluelokuvaksi. Niin kuin kenenkään tätä kaipaamatta, koska niin kuin Matthew McConaughey ja René Zellweger on kyllä halunnut ehdottomasti unohtaa tämän leffan. Eikä syyttä, koska tämä on kaikin puolin tosi heikko leffa. Tässä ei mitään järkeä, tässä ei mitään jännitystä, tässä ei ole mitään. Eli Tämän olisi voinut helposti parantaa, jos tässä olisi tämmöinen juoni, minkä mä just äsken selitin, ja tosiaan ohjaajana voisi, mä en ole yleensä mikään Rob Zombie-fani, mutta niin kuin tähän white trash-mentaliteetti voisi sopia kyllä hienosti tähän niin kuin Texasin moottorisahajouluun kyllä niin kuin ehdottomasti, että niin kuin, ai vitsi, tämä on, siis niin kuin oikeasti haluaisin nähdä tätä, ja tätä myöten niin kuin toivotan teille hyvää joulua, mutta siis mennään vielä lopuksi katsomaan sitten niin vähän lukijapalautetta. No niin, Sami Santeri kommentoi videota Videospace Extra Rental Shelves. Tää on hieno. Välillä miettii, onko tässä mitään järkeä. No joo, siis monta kertaa mä mietin, kun mä näitä kasetteja pyörittelen ja siis niin kuinka vitusti niitä on, niin onko mitään järkeä? Ei ole mitään järkeä. Ja hei, by the way, ensi vuoden alussa sitten tulee uudet videohyllyt spesiaali jakso. Mä oon kuvannut pitkin, kun mä tässä rakentelin tätä uudestaan, niin pitkin sitä on kuvannut ja mä yhdistelen ne yhdeksi jakson. Ja siinä sitten on sitä herkkua, jota monet on kysellyt, että niin näytän vähän enemmän tätä hyllyä, niin sitten tulee jo. Tukke sanoo videosta videosäkki 11, eka joulusäkki. Visa Mäkinen täyttää 28. maaliskuuta semipyörät 75 vuotta. Wow! Spesiaalilähetys siihen sauma. Hei, erittäin hyvä idea. Mä kirjoitan ton ylös. Toi voisi olla muuten hyvä. Ja tässä on vielä tarpeeksi aikaa valmistautua siihen.
aivan mahtava, kiitos vinkistä. Melody Maniac kommentoi, videosäkki 13, joulusäkki nimeltä Ui Ui Video. Ai saatana, että näytti teloittajan kasetti hyvältä, huutomerkki. Tuli heti lämpimät muistot mieleen, kun se tuoreltaan R-kioskilta vuokrattiin, olihan se leffa vitun kova, vaikka saksittu toki. Parasta kannon matskoa ilman muuta, eli 5 tähteä, tuossahan seikkailee sama Matt Hunter, jota Norris esitti vuotta aiemmin Invasion USA:ssa. Aivan, se muuten oli asia, minkä mä unohdin mainita, mutta siis, joo, siis oli tieto, mutta niin kuin mä en vaan muistanut sanoa sitä. Prey of the Jaguar puolestaan on hyvin juustoinen, mutta viihdyttävä David DeCohn ohjelma B-pläjäys. Miinuspuolella on kuitenkin tissien puuttuminen. No vittu, mun mielestä se oli aika paska kyllä, joo, siis niin kuin, ehkä, siis mä katson sitä krapulassa ja ehkä mä en saanut niitä tarpeeksi irti, mutta niin aika huono. Mutta joo, tosiaan, Matt Hunter on se sama hahmo, mikä oli Chuck Norrisin esittämä Invasion USA. Ja mun mielestä Chuck Norris teki jotain muuta leffaa, että se ei päässyt tekemään tuota Avenging Forcea, mutta sehän on kirjoitettu tosiaan Chuck Norrisille se joo, rooli. Harmi kyllä. Mutta en mä tiedä, kyllä toi sopii tosi paljon, tosi hyvin sopii kyllä toi, myös toi Dudikoffi siihen pääosin. Vaikea kuvitella, minkälainen, se olisi erilainen leffa, jos olisi Chuck Norris pääosissa. Ja oisku kymppi sanoo, Video Unboxer 29 ja kommentoidessaan, kyllä oli VHS-leffoissa hienot kannet ja alkuperäiset kannet, toisin kuin nykypäivän Blu-ray ja DVD-kansissa. Aivan samaa mieltä kyllä, joo. Perhanaa. Että niin kuin, miksei ne voi panostaa vähän tuohon pakkausmateriaaliin? Niin kuin sitä, mä oon aikaisemminkin tätä sanonut, mutta sanonpa vielä, että siellä jos jotain suomalaisia levittäjä, mikä tuotte nykyään näitä Blu-ray 4K-leffoja, niin panostakaa siihen pakkaukseen enemmän, niin kuin, tuokaa niitä special editioneita myös Suomeen, mitä on ulkomailla julkaistu, koska älkää aliarvioi suomalaisia kuluttajia, koska niin kuin, vittu, kyllä Suomessakin on internettiä, kyllä mekin nähdään täällä, kun meille tyrvitetään vaan pelkkää karvalakkia, vie yli hintaan, satana. Niin, yksi vielä. Otetaan taas Marko Vuorinen, koska se mies tietää, mistä hän puhuu. Very Christmas-videon kommentti. Hei, mahtavaa jouluelokuva, mutta missä on arviointi, sisältääkö A Christmas Story piilopornoa, kun siinä on se naisen säärtä muistuttava lamppu? Vai aavistuttakaa, mistä sä puhut. Ja miten on, kun Miracle on 34th Street uudessa ja vanhassa versiossa päädytään siihen oikeuden päätöksellä, että joulupukki on olemassa? En osaa sanoa, mä en ole ikinä nähnyt tätä kumpaakaan versiota tästä filmistä. Onko joulupukki olemassa, jos oikeus päättää, että on? Ja onko The Grinchin uudelleen filmasoitu lälly paskaa verrattuna ekaan vai oivaltavampaa? En mä tiedä sitäkään, mä en ole nähnyt mitään versio mistään Grinchistä kyllä. Ainakin nämä näkemykset puuttuivat videolta. No hei, siis sitä monet muukin laittoi mulle viesti, että hei, nääkin on. Ja siis niinku, todellakin niinku siis, tämä pätee kaikkeen videoihin, niin kuin myös tähän tulevaan Star Wars-videoon, missä käydään Star Wars-klooneja läpi. Eli siis mä tiedän, että niitä on paljon enemmän. Siis jouluelokuvia on paljon enemmän, myös jouluslasherejä ja joulukauhuelokuvia on paljon enemmän, mitä mä kerkiän yhdessä jaksossa käsittelen. Siis mä tiedän, että niitä on lisää. Että se ei tarkoita sitä, jos mä en mainitse tai käsittele sitä tässä videossa, niin että kun mä en tietäisi sitä tai mä en olisi nähnyt sitä, että niin kuin, muistakaa se sitten ensi viikolla, kun kaikki tulevat sankoin joukkoon katsomaan kanssani sitten noita Star Wars-klooneja sitten samalla Videospace-ajalla, samalla Videospace-YouTube-kanavalla, että silloinhan me sitten nähdään. Ja tosiaan vielä kerran kiitoksia kaikille ja palataan silloin asiaan. Morjoo! Get ready to rewind it.